Ei siinä vaan. Kss. Harmi. Kyttää toista kissaa. Jaa, se on siellä. Tullut se reviiri. Missä tuli ulos, niin nyt se rupeaa jaakaa. Kato. Kato kun oikein ottaa kyykkyä sen oikein. Noniin. Harmi. Tuliko missä sun reviirilles vai? Ei oo tappeluppukaria tarpeeksi. Mene mustakas painimaan, se tarvitsee opetuksen. Onko sekin täällä vai? Oo. Yläkerraskin? Vai missä? On se nyt kyllä alhaallakin oli tuon kippuun, se ei uskalla mennä, mutta tuon toisen kippuun se meni, kun se käänsi selkänsä ja se hyökkäsi niskaan. Just. Kss. Ei se nyt uu sieltä.